Heipä hei suomen kielen opiskelijat! Tämän videon avulla voit testata taitojasi ma-infinitiivin käytössä. Videossa on 24 virkettä. Saat myös samalla puheen ymmärtämisen harjoitusta. Lisäksi voit harjoitella ääntämistä ja lukea virkkeet ääneen. Videossa on paljon toistoa. Paina paussia, jos haluat pysähtyä ja miettiä vastauksia pidempään. Katsotaan, miten tämä sujuu sinulta. Aloitetaan. He jäivät kirjastoon koko iltapäiväksi. He jäivät opiskelemaan kirjastoon koko iltapäiväksi. He jäivät opiskelemaan kirjastoon koko iltapäiväksi. Jäädä opiskelemaan. He jäivät opiskelemaan kirjastoon koko iltapäiväksi. He istuivat koko iltapäivän. He istuivat opiskelemassa koko iltapäivän. He istuivat opiskelemassa koko iltapäivän. Istua opiskelemassa. He istuivat opiskelemassa koko iltapäivän. He kävivät kirjaston kahvilassa. He kävivät syömässä kirjaston kahvilassa. He kävivät syömässä kirjaston kahvilassa. Käydä syömässä. He kävivät syömässä kirjaston kahvilassa. Joillakin verbeillä voi olla monta rektiota. He oppivat paljon yhdessä. He oppivat paljon lukemalla yhdessä. He oppivat paljon lukemalla yhdessä. Oppia lukemalla. He oppivat paljon lukemalla yhdessä. He oppivat myös tehokkaasti. He oppivat myös opiskelemaan tehokkaasti. He oppivat myös opiskelemaan tehokkaasti. Oppia opiskelemaan. He oppivat myös opiskelemaan tehokkaasti. He ovat sitä mieltä, että he eivät voi oppia tehokkaasti paljon. He ovat sitä mieltä, että he eivät voi oppia tehokkaasti lukematta paljon. He ovat sitä mieltä, että he eivät voi oppia tehokkaasti lukematta paljon. Oppia lukematta. He ovat sitä mieltä, että he eivät voi oppia tehokkaasti lukematta paljon. Illalla hän seisoi bussia. Illalla hän seisoi odottamassa bussia. Illalla hän seisoi odottamassa bussia. Seisoa odottamassa. Illalla hän seisoi odottamassa bussia. Myöhemmin hän meni diskoon. Myöhemmin hän meni diskoon tanssimaan. Myöhemmin hän meni diskoon tanssimaan.
Mennä tanssimaan. Myöhemmin hän meni diskoon tanssimaan. Äiti varoitti häntä liian myöhään. Äiti varoitti häntä valvomasta liian myöhään. Äiti varoitti häntä valvomasta liian myöhään. Varoittaa valvomasta. Äiti varoitti häntä valvomasta liian myöhään. Yleensä hän käy. Yleensä hän käy lenkkeilemässä. Yleensä hän käy lenkkeilemässä. Käydä lenkkeilemässä. Yleensä hän käy lenkkeilemässä. Joskus hän kutsuu ystäviä. Joskus hän kutsuu ystäviä syömään. Joskus hän kutsuu ystäviä syömään. Kutsua syömään. Joskus hän kutsuu ystäviä syömään. Seuraavana aamuna he halusivat taas ryhtyä aikaisin. Seuraavana aamuna he halusivat taas ryhtyä opiskelemaan aikaisin. Seuraavana aamuna he halusivat taas ryhtyä opiskelemaan aikaisin. Ryhtyä opiskelemaan. Seuraavana aamuna he halusivat taas ryhtyä opiskelemaan aikaisin. Opiskelijana hän joutuu usein, mihin rahat riittävät. Opiskelijana hän joutuu usein laskemaan, mihin rahat riittävät. Opiskelijana hän joutuu usein laskemaan, mihin rahat riittävät. Joutua laskemaan. Opiskelijana hän joutuu usein laskemaan, mihin rahat riittävät. Onneksi hän onnistui kesätöitä. Onneksi hän onnistui saamaan kesätöitä. Onneksi hän onnistui saamaan kesätöitä. Onnistua saamaan. Onneksi hän onnistui saamaan kesätöitä. Hän on ensi kesänä 2 kuukautta kahvilassa. Hän on ensi kesänä 2 kuukautta tarjoilemassa kahvilassa. Hän on ensi kesänä 2 kuukautta tarjoilemassa kahvilassa. Olla tarjoilemassa. Hän on ensi kesänä 2 kuukautta tarjoilemassa kahvilassa. Hän suostuu usein ylitöitä. Hän suostuu usein tekemään ylitöitä. Hän suostuu usein tekemään ylitöitä. Suostua tekemään. Hän suostuu usein tekemään ylitöitä. Kesätyön avulla hän pystyy rahaa. Kesätyön avulla hän pystyy säästämään rahaa. Kesätyön avulla hän pystyy säästämään rahaa. Pystyä säästämään.
Kesätyön avulla hän pystyy säästämään rahaa. Hän ei voi olla omasta kesämökistä. Hän ei voi olla haaveilematta omasta kesämökistä. Hän ei voi olla haaveilematta omasta kesämökistä. Olla haaveilematta. Hän ei voi olla haaveilematta omasta kesämökistä. Syksyllä hän valmistautuu taas koko lukuvuoden. Syksyllä hän valmistautuu taas opiskelemaan koko lukuvuoden. Syksyllä hän valmistautuu taas opiskelemaan koko lukuvuoden. Valmistautua opiskelemaan. Syksyllä hän valmistautuu taas opiskelemaan koko lukuvuoden. Kun hän opiskelee, hän kieltäytyy työvuoroja kahvilasta. Kun hän opiskelee, hän kieltäytyy ottamasta työvuoroja kahvilasta. Kun hän opiskelee, hän kieltäytyy ottamasta työvuoroja kahvilasta. Kieltäytyä ottamasta. Kun hän opiskelee, hän kieltäytyy ottamasta työvuoroja kahvilasta. Iltaisin hän usein innostuu myöhään. Iltaisin hän usein innostuu lukemaan myöhään. Iltaisin hän usein innostuu lukemaan myöhään. Innostua lukemaan. Iltaisin hän usein innostuu lukemaan myöhään. Hän yrittää kuitenkin välttää liian myöhään. Hän yrittää kuitenkin välttää valvomasta liian myöhään. Hän yrittää kuitenkin välttää valvomasta liian myöhään. Välttää valvomasta. Hän yrittää kuitenkin välttää valvomasta liian myöhään. Hän ei koskaan väsy. Hän ei koskaan väsy opiskelemaan. Hän ei koskaan väsy opiskelemaan. Väsyä opiskelemaan. Hän ei koskaan väsy opiskelemaan. Hän pyrkii 1 kirjan viikossa. Hän pyrkii lukemaan 1 kirjan viikossa. Hän pyrkii lukemaan 1 kirjan viikossa. Pyrkiä lukemaan. Hän pyrkii lukemaan 1 kirjan viikossa. Miten sujui? Oliko video helppo, vaikea vai sopiva? Kerro kommenteissa. Jos tämän videon tehtävät olivat vaikeita, niin voit kerrata ma-infinitiivin käyttöä toisella videolla. Tai voit etsiä kanavalta jotain muuta opiskeltavaa. Kiitos, että katsoit ja nähdään pian.